Hasta mañana. Hasta mañana. Rebecca. On aika mennä. Mun mennä. Mun täytyy mennä. Rebecca. Mua ethän unhoita tultua yön. Hasta mañana. Rebecca. On mulla laulu. Tää laulu. Vain pieni laulu. Rebecca. Sen luokse siivitään tullessa yön. Laulan yön mä tulevan. Lai, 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 lai. Toivon yöni kuluvan. Lai, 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 lai. Hasta mañana. Rebecca. Unohtaa voinut. Et voinut. Mua etän voinut. Rebecca. Vaan muistit laulun ja mun koko yön. Tässä on, tää on Rebecca. Minun rakas, mä sille laulan sä. Aha. Suukse vittuu siitä. Mulla on reppit tuon Rebecca kanssa. Niin mä joskus aina vien sen tuonne hypnotisoisen ja riiso alasti tuolla lammelaan. Katsotaan sitä. Miljoonalla suomalaisilla on mielenterveysongelmia. Täällä se tuntuu. Parikymmentä hatusta on läpikasvanut liikkeellä yhtä aikaa yötä päivää. Hullut tykkää, kun on vipinee. Hei, kuule. Hei. Jos maksat 10, niin minä laulan toisen laulun. Ei ole yksi mitoisen Pasi Kaunista sitten. Häivä. Nyt saa 30 kympillä. Hanki autokyyti, niin saat 100. No, hyppää tarakalle, minä ajan 5 kilometriä. Autokyyti 100.